mun nää. No, vähän kutittaa täältä. Kutittaa. No niin, nyt vähän raaputetaan. No niin, laitetaan vähän peittoa. Mulla on vähän kylmää. Nyt vähän 4 pitää ottaa sukelta. Nyt vähän tämmöstä naamahierontaa. Tää kuuluu. Näin hierotaan naamaa oikein kunnolla. No niin, nyt vähän taputellaan. Noin. Enkä osaakin hyvin. No niin, nyt lätkitään taas. Vähän taputellaan. Lätkitään. Soitetaan vähän. Otan puhelimelle. Nyt Oi, nyt se laitetaan. Noniin, nyt mennään muijalle katsoa vähän viestiä. Noniin. Vähän nyt pitää kuunnella vähän tarkemmin. No niin vaihdettiin musiikkia vähän eri lailla. No niin, vaihdetaan taas. Vaihdetaan sitä musiikkia oikein kunnolla. Ei se vaihu nyt. Vaihu nyt sitä. Ei se vaihdu.